Oikein hyvää perjantaita ja tervetuloa päättelemään arkiviikkoa kanssamme, mitä mainioimpaan seuraan. Tänään bongaillaan luonnossa, otetaan muutama askel salsaa ja pyöräytetään käyntiin pienet pikkuleipätalkoot. Tervetuloa oopperalaulaja, leadlaulaja, konserttilaulaja, baritoni, Arne Pelkonen. Kiitos paljon, ihanaa kun sä oot täällä. Ihanaa olla täällä. Hei, sä juhlit tänä vuonna 10-vuotista taivalta laulajana. Nyt kun sä katsot näitä 10 vuotta taaksepäin, niin tuntuuko se pitkältä vai lyhyeltä ajalta? Se tuntuu tavallaan aika pitkältä, että kyllä siinä on monenlaista tapahtunut. Mutta tämä vanha klisee, että aikahan kuluu hirveän nopeasti, että kohta vietetään 20-vuotiaita sitten. Mm. Sä hait kiireiseen kevääseen pientä puhtia Amerikan mantereilta lomareissun muodossa. Minkälainen matka se oikein oli? Se oli tosi kiva matka ja niin kuin kaikki mun matkat aina, niin suuri seikkailu. Asioita tapahtuu, mitä ei ole suunnitellut ja semmoisia extempore juttuja. Että se on mun tapa lomailla ja matkustaa, että koska en tiedä, mitä tulee. Okei. Okay. Minne sä sitten menit ensimmäisenä? Mä menin Floridaan ja mun piti olla siellä pari viikkoa, mutta mä saan tämmöisen hetken mielijohteen, että mä lähden käymään Kuubassa. Okei. Okay. Tapahtuuko sulle usein tämmöisiä, että sä meet jonnekin ja sitten tapahtuu, joo. Mähän saatan varata tämmöisen pakettimatkan jopa, missä on menolentoja ja palulentoja, joku tietty hotelli, missä ollaan sen loman ajan. Ja sitten kun mä saan mun paikan päälle, niin mä teen kaikki uudestaan ja rakennan ihan uuden ohjelman siellä paikan päällä. Vietään sulla oikein tämmöinen konsepti. Joo, koska mä en jaksa niin miettiä etukäteen oikein, että mitä mä sitten teen, niin missä mä oon. Mä menen sinne, että mä alan selvittää, että mikä täällä on niin tämä meininki, mihin täällä kannattaa mennä. Ja aina se ei ole se paikka, mihin se sitten lento on saapunut. Voi mennäkin muuallekin. Niin, no lentoveisut Kuubaan, mitä siellä? No tähän liittyy just semmoinen juttu, mikä liittyy tähän USA:n politiikkaan, että urhastahan ei saa lentää Kuubaan tai matkustaa Kuubaan ilman jotakin hyvää syytä. Ja selvittelin asiaa, niin yksi näistä syistä on koulutus. Ja sitten tätä varten mä sitten varasin salsatunteja sieltä Kuubasta. Että se oli mun tavallaan virallinen syy matkustaa sinne. Ja se kävi USA:n rajaviranomaisille hyvin. Just. Meillä pitäisi olla valokuvakin näistä sun salsatreeneistä Kuubassa. Tässä, eikö totta? Joo. Ja siellä mä oon havanalaisella tanssikoulussa. Se on sillä hauska sattuma, että mä oon pitkään miettinyt, että mä halusin aloittaa tanssiharrastuksen. Ja nyt sitten kiitos USA:n rajapolitiikan. Mä sitten lopulta tartuin tähän, koska mulla oli tämä syy sitten, miksi mä matkustan tänne. Mutta ei kaduta yhtään, että oli upeeta päästä tanssimaan. Et on toki töissä. Joo. Töissä aina välillä vähän tanssitaan, mutta sitten en sillä kunnolla harrastanut. Nämä tunnelmat sortit jalassa Kuubassa. Aiotko jatkaa tätä tanssiharrastusta Suomessa? Aion. Heti kun pääsin Suomeen, niin mä laitoin viestiä Helena Ahti Hallbergille, jonka sanotaan tuntemaan, ja kysyin, että missä kannattaa jatkaa. Ja sitten Helena laittaa mulle linkin. Ja ensi sunnuntaina on sitten ensimmäiset tanssitunnit odottaa. Miltä susta tuntuisi, jos meitä odottaisi nyt pieni tanssi tossa? Aha, no. Ilman muuta voidaan, mutta tarvitaan musaa kyllä. Kyllä, ja sitähän tuli heti pyynnöstä. Joo. Saat näyttää, että mitä sä oikein opit. Joo, salsahan vaan ajattelin joko 8 tai 3, mutta YKK, tämä yksinkertainen. Kuinka paljon musikaalisuudesta on hyötyä, kun tanssii? No on siis sillä, että miettii, miten se rytmi menee. Tämäkin menee sekä 2 että 3. Juu, niin menee. Tai voi ajatella 2 että 3, niin se on mielenkiintoista. Voiko tässä vaan ottaa niinku tunteella? Ja sitten voi tehdä tietysti kaikenlaista ja on sivuaskeleita ja käännöksiä. Mä oon jo niin kehittynyt, että mä pyörin tässä ihan ympärillä. Todella rutinoitunut salsaa. Kyllä. Viime viikonloppuna osasin muuten hyvin baarissa. Hyvin, teidän sujuu. Kiitos. Se on tosiaan vaikeampaa. Sitten vaan antaa sit pari tanssina. Niin, sit vaan sit voi mennä sitten. Se periaatteessa niinku. Jos te olette ihmetellyt, että missä Anniina oikein luuraa, niin se selviää just nyt, kohta pian. 7:30 luonto- ja retkeilymies Tom nimittäin haki Anniinan seikkailua ihan tuohon melkein kulman taakse Helsingin keskuspuistoon, koska lähiluonnossakin voi tehdä vaikka mitä kiinnostavia havaintoja. Kuvaan pitää aistinsa auki. Hei, sattu tosi taitava tuuli. Reiputa päivää ja tervetuloa Helsingin keskuspuistoon, missä fauna elää vapaata onnellista elämää. Me tutustutaan sun lemmikeihin. Kyllä, mä vien Anniina katsoa vähän mitä hauskaa täältä löytyy. Toivottavasti löytyy jotain. Mut mikä siinä on, että aina kun sä raahaat mut ulos, niin on lauhaa sateista, tämmöstä märkää harmaata, oli sit tammikuu tai helmikuu. Et johtuuko se susta? Nyt tulee se ruskee korute sit viimeistään. Mä yritän jotenkin tuoda sut mukaan sen takia, koska meteorologit tietää säästä, niin toivon mukaan
meillä olisi hyvä sää silloin. Mut kysy multa se päivä etukäteen, äläkä sä päätä sitä. Nyt mennään eka mun ehkä lempparikohteeseen, eli kanahaukan pesälle. Okay. Ja tutustutaan petolintuihin. Keskuspuistossa löytyy huomattava määrä petolintuja. On 2 ainakin, kanahaukkareviri, Asipiter gentilis. Ja sit on tietenkin pöllöjä, mutta... Onks tää nyt sit se sun olohuoneen se leffanurkkaus, jossa tapahtuu se kaikista jännin? Kyllä, kyllä. Tässä on eniten viihdettä. Tuolla. Kanahaukka ei syö pesässään, kun sille tulee loisia. Ja tämä kyseinen, se tappaa kaiken täältä, tai se on tappanut, se pilkkoo sen täällä ja syö täällä. Joten siksi löydämme sen menun täältä maastosta. Ja mä oon siis yksi vuosi käynyt täällä kuvaamassa kaikkien jälkiin, mitä löytyy. Täällä on luita, kaikkea siistiä. Niin mulla on niinku se käytännössä luettelo, mitä se on syönyt yhtenä kesänä. Tuu. Okei. Okay. Se kuuluu tuot nyt. Kuka on kakkinut? En mä tiiä. Papanoitat. Ei, no ei oo jäniksen papanoita. Ne on jäniksen. Onko ne jäniksen? Nyt ollaan Haaganpuron kohdalla ja lähdetään katselemaan, mitä täältä löytyy. Siis ilmeisesti, jos mä nyt ymmärsin oikein, niin tää vaara pitäisi löytyä se koskikara. Se sun toinen lemmikki. Mun toinen lemmikki on ainoa lintu, joka muuttaa Suomeen talveksi. Miksi tulisi tänne? Koska täällä on hyviä pieniä puroja, koskia, jotka ovat sulia, joten silloin kiva keikkuu niissä ja etsii sitten pieneliöitä pohjasta. Sait sä sen? Taisin. Olis tää ensimmäinen kanahaukkas? Oli! Mitä tuntuu? Vähän makee. Mutta mä kuvittelin sitä eri väriseksi. Se on vähän vaalainen. Se voi olla, että tää on nuorempi yksilö. Okei. Okay. Mut se oli toi, joka lensi siellä. Joo. Se oli aikaisemminkin, mut vaan mä näin sit vaan semmosen vilahduksen. Joo. Se on koira. Hei! Sen minäkin tunnistan. Yes. Mikä koira? Se on vähän isompi koira. Oisko se olla joku sakeman? Vasti näyttää sitten, että täällä on nyt talittiaisia vaan, koska toi koskikara pitäisi olla pallo olemassa tuolla purossa. Onko se tuolla purossa? Joo, purossa nimenomaan. Mutta ei ole kyllä näkynyt. Strömstar repo svenska. Koskikara jäi nyt näkemättä. Mm-hmm. Mä arvostan sun yritystä. Mut mennään katsoa vähän tonne alajuoksulle, mitä sieltä löytyy. Mä arvasin, että tiedät ton. Koskikara palloilee jossain, missä palloilevat Annina ja Tom, niin otetaan tässä lähetyksessä vielä suora yhteys kaksikko ja selvitetään, että missä päin he nyt ovat seikkailullaan. Yleensä mä olen itse asiassa tuolla ulkosalla, mutta täytyy sanoa, että täällä Helsingissä kova tuuli tänään, ihan mukava olla tällainen sisällä, mutta mitä se on, Arne? Oletko sä innokas luonnossa liikkuja? Ja kyllä mä tykkään, varsinkin nykyään. Mä muutin 1,5 vuotta sitten tuonne Itä-Helsinkiin ja se oli niin kuin tavallaan onni siinä mielessä, että siellä on meri. Mä oon merenrannalta kotoisin ja sitten niin kuin oikeita metsää alkaa olla siellä jo. Et se on mahtavaa, että siellä on kiva kävellä ja juosta ja mitä milloinkin. Mutta Ja samalla niin kuin tosi urbaani ympäristö. Niin, se on niin lähellä, mutta sitten kuitenkin tulee semmoinen metsän tuntu jo siinä. Joo. Et niin kuin Kallahden niemi on niin kuin ihan mieletön helmi, mitä kaikki edes tunne, että se on siinä 20 minuutin metromatkan päässä. Mitä sanot, jos mennään ajasta taaksepäin 10 vuotta? Riippuu missä mielessä. No hyvässä mielessä tietysti. Sulla on siis käynnissä juhlavuosi ja tsekataanpa, että mistä se kaikki oikein sai alkunsa. Ensimmäinen palkinto miehet, Arne Pelkonen. Me voin onaa, me kohdalla.
aika upeeta. Lappeenrannan laulukilpailu 10 vuoden takaa. Mitä fiiliksiä herättää? No ainakin tarpeeksi ilmeikästä. Hirveästi teen niin kuin ehkä enemmän kuin nykyään, mutta niin kuin, jos huomaat, että siinä on semmoista tahtoa ja paloa kyllä niin kuin ollut, jota oli kyllä silloin. Ja toi kilpailuvoittohan tuli ihan aidosti ja oikeasti niin täysin yllätyksenä, että mä en ollut missään laulupiirissä ollut millään tavalla. Ja olin niin. opiskellut ja mulla oli hyvä opettaja, mutta päätin osallistua kilpailuihin ja sitten olikin ihan tosi iso hämmästys, että sitten menestyin noin hyvin. Joo, ja sitten siitä olikin menoa. Lähdit Saksaan muun muassa oopperaan. Sitä en nyt ollut aikaisemmin. Toki olit ehkä oopperaa käynyt katsomassa, mutta et ollut missään millään tavalla noussut lavalle esittämään sitä esimerkiksi. Se on totta, että se Saksan reissu, niin kun sinne lähdin ja siellä ensimmäisiin harjoituksiin meni, niin silloin mä olin oikeastaan ensimmäistä kertaa niin kuin opera lavalla tai opera harjoituksissa ja vähän kattelin, että mitäs muut täällä tekee ja mitä tässä pitäisi tehdä. Olin opetellut sen ekan roolin tosi hyvin, mutta sitten että oli ihan mysteeri, että miten tässä nyt sitten kehollisesti ollaan. Se oli ihan hirveän jännittävää. Onko se palaset sitten loksahdellut kuitenkin kohdilleen vuosien varrella? No toivottavasti jonkun verran oppinut sitä ja sehän on ammatti, missä on niin ihan loputon se opettelu. Että joka päivä, joka produktiossa aina oppii uutta ja niin tutustuu siihen omaan tapaan. Niin kuin olla ja ilmaista keholla ja sitten jos saa työskennellä hyvien ohjaajien kanssa, niin saa kokea vinkkejä, että miltä se näyttää, mitä kannattaisi tehdä. Se on tosi kiinnostavaa. Sä oot ehtinyt laulaa kaikenlaista ja erilaisia tyylejä, levyttää albumeja, jossa on erilaista musiikkia. Mikä Arne on sun lempimusiikkia esittää? Tohon en osaa vastata, siis, koska mä laulan niin monipuolisesti, että niin kuin vanhaa musiikkia, että mä rakastan Bachia. Ja sitten niin kuin nykyään vähän kevyempää viihdesävelmiä ja sitten siellä on lead-musiikkia ja operaa ja konserttimusiikkia. Enemmän mä ajattelen ehkä semmoisina niin kuin säveltäjinä, tunnelmina sitä asiaa, kuin että joku tietty musiikki olisi sitten aivan toista niin kuin rakkaampi. Joo. Sä oot ponnistanut Raumalta. Hyvät ihmiset, tässä porilainen raumalainen vastakkain näin sopuisasti. Pitääkö mun lähteä nyt? Pysy okay. Siinä vaan. Suuresta perheestä tuut käytännössä. 15 sisarusta on ollut, mutta sitä ennen näemme sinusta ihan yksilökuvan tietysti tässä. Tämän halusit lähettää meille. Mitä ajatuksia herättää, kun näet tämän kaverin tuossa? Tämä on musta tosi hauska kuva. Mä ehkä tuossa 3 tai 4. Mutta siinä jotenkin, mitä mä itse ajattelen, että mitä mä olen. Niin tuli jotenkin esille, että siinä on toi tommonen keskittynyt katse, joka ehkä miettii seuraavia kolttosia tai jotakin mielenkiintoista. Ja sitten on henkselit väärinpäin, mutta se ei haittaa, että ne on sekaisin. Niin. Kunhan niin kuin on jotakin semmoista, mihin niin kuin on paloa. Just. Niin mä luulen, että se on vieläkin sama. Onko sulla henkselit on niin kuin kuvannollisesti vähän solmussa, niin solmussa ja sitten kuitenkin on katse jossakin tosi keskittyneesti. Aivan. No kuten ehdi jo vähän sanoikin, niin sä oot suuresta perheestä, vanhoillis lestadiolaisesta perheestä, nuori 15 sisaruksesta. Minkälaista on ollut kuopus tämmöisessä laumassa? No onhan se totta kai ihan erikoisjuttu. Toki silloin, kun sitä lapsuutta eli, niin siihen niin tottuu, että tämä on se mun perhe ja tämmöistä täällä on, mutta sitten aina kun menin vaikka kouluun, niin tajusin, että tämä on niin erilainen kuitenkin tämä mun perhe ja mun juttu kuin niiden muiden. Raumalahan ei lestalaisia juurikaan ole, niin se on silleen, se niin laitetaan merkille siellä. Mutta se elämä nyt sinänsä oli siis varmaan kuitenkin samanlaista kuin samanlaisia asioita myöskin aika paljon mitä muilla. Toki paljon eroavaisuuksia myöskin sitten niin elintavoissa ja tällainen, mutta Mites tämmöisen herätysliikkeen parissa käsittääkseni ei esimerkiksi esiintyvään ammattiin välttämättä nyt suoranaisesti tueta, mutta, mutta kuitenkin tiesi on sinne löytynyt ja siitä meillä on myös toinen kuvakin itse asiassa, jossa olet nuorena poikana urkujen parissa. Joo. Ja uruista tulikin sulle soitin. Niin, tämä on meidän kotiurut itse asiassa. Okay. Oikeastaan mä saan kaikesta kiittää mun isän hulluutta, että hän rakensi meille olohuoneeseen tämmöiset niin kirkkourut, pilliurut. Joo. Mä innostuin niistä. Eli musiikkiin kannustettiin toki. Ja halusin kanttoriksi. Ja sitä lähdenkin opiskelemaan, mutta sitten laulu ikään kuin sivupolkuna sitten tuli sieltä ja vei mennessään. Onko tämä ollut vaikea tietää muusikon laulajan tie ottaen huomioon oman taustan?
No totta kai siinä on ollut omat taistelunsa aikoinaan, sillä kun sen päätöksen tein. Ja ei se tietenkään, niin kuin, tai ainakaan mun kohdalla ei ollut niin kuin itsestäänselvä tai mitenkään kivuton. Että kyllä sitä monta vuotta piti niin kuin sitä miettiä ja sen kanssa painia. No urkujen soittajasta susta tuli laulaja ja nyt ollaan tässä pisteessä tosiaan, että 10 vuotta uraa takana. Mitä sä ajattelet, että onko tämä ollut sellaista, mitä sä toivoit? Kyllä ja ei. Et mä toivoin varmaankin varhain, että mä voisin elättää itseäni laulajana, voisin tehdä tätä ammattia, koska mä en rakasta mitään muuta niin paljon kuin laulamista. Mutta sitten, että mihin kaikki elättää tien pieni, minkälaista käytännössä on ollut, niin sitä nyt niin olisi pystynyt niin kuin etukäteen suunnittelemaan tai miettimään. Että eikä pidäkään ehkä, että niin. Sitten, niin kuin pitää mennä sen mukaan, mihin tavallaan, tai ehkä kuulostaa liian passiiviselta, mutta mihin sinun niin kuin viedään myöskin, että mihin se elämä kantaa mihin suuntaan ja missä on tavallaan joku semmoinen horisontti. Ja horisontissa siinä on tietysti isoja asioita. Aina. Kyllä. Hyvä. Ensi viikolla vietetään ystävänpäivää ja Tuuliannalla on siihen liittyvä pieni puuha menossa tuolla lämpiön puolella, joten Arne, sä pääset ihan tuota pikaa siirtymään sinne. Mutta sitä ennen piipahdetaan kuitenkin katsomaan, että minne Tom on vienyt Anniinan. Jossakin retkeilemässä he nimittäin taitaa olla, eikä ilmeisesti hirveän kaukana täältä pinkeätä sohvilta ja Pasilan linkkitornista. Täällä me ollaan luontoseikkailulla, eikä siis mitenkään kauhean kaukana sieltä Pasilasta. Linnuntietä noin 1,5 kilsaa Hakanpuron alajuoksulla. Ja nyt ihan vinkkinä jokaiselle, ihan varmasti joka ikisen kotipaikkakunnalta löytyy mielenkiintoisia luontokohteita, missä seikkailla. Niitä löytyy aivan varmasti kaupungistakin. Ja mä en oo siis täällä yksin, mulla on 2 komeita miesherraa, jotka ei kertonut mulle pukukoodia. Mitä ihmettä? No hyvin sä oot pärjännyt kuitenkin. Ei palele. Sä oot ollut tosi reipas. Kiitos. Tää koskikara, mitä me nähtiin tuossa aikaisemmin, on hyvä indikaattorilaji, koska se kertoo, onko puro kunnossa, onko se luonnollisessa kunnossa ja miten hyvässä kunnossa vesi on. Ja siihen valuu vaikka mistäkin. Mutta miten paljon saasteita voi tulla lumen mukana, kun se sulaa? No niitä määriä on vaikea sanoa, koska periaatteessa kaikki, mikä tuolla ilmakehässä on, se saaste, likapöly. Jotkut viihtyy siellä muutamia minuutteja, jotkut vuosikymmeniä. Ja periaatteessa kaikki päätyy lopulta maaperään ja lumeen. Ja kun se lumi sulaa, niin sulamisvesien myötä päätyy myöskin sitten vesistöihin. Älkää syökö lunta, se on likasta. Täällä Hakanpurossa on paljon nisäkkäitä, on luonnollinen taimenkanta ja vieressä seisoo yksi nisäkäs. Hän on ympäristöarkeologi Mikael Manninen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mutta sä oot ympäristöarkeologi lisäksi puroaktivisti. Mitä puroaktivisti tekee? No, puroaktivisti käytännössä kunnostaa puroja, niin kuin tätä Hakanpuroa, ja sitten seurataan myöskin, että miten kunnostukset toimii. Mutta onko se ihan niinku rakkaudesta kaloihin vai onko se duunia? Se on rakkaudesta puroluontoon, sanotaan näin. Että ei pelkästään kaloja, että just niin kuin sanoit, niin saukkoja ja koskikaroja ja kaikkea muuta lajistoa, mitä tähän puroon kuuluu. Niin me aiemmin seurailtiin siis lintuja ja nyt taimenia, niin miten harvinainen tämä taimenkanta on? Tämähän siis voisi sanoa urbaani taimenkanta. No siis ei se Helsingissä ole harvinainen, että Helsingissä melkein kaikissa puroissa on nykyään taimenkanta. Ihan just tästä puroaktivistista johtuen ja kaupungin tietysti myöskin toimista. Mitä tämmöinen kalakanta tarkoittaa niin kuin ympäristölle, jos nyt miettii tätä koko elämän kiertoa, mitä tässä tapahtuu? No sehän tarkoittaa tosi paljon, että jos miettii, että just tässä taimenet käy, ne syntyy tässä purossa, ne vaeltaa meressä, kerää ravinteita sieltä käytännössä, kasvaa niin kuin semmoiseksi 5-60 senttiseksi isoiksi kaloiksi, se tulee tänne kutemaan, laskee sen mädin tänne, poikaset syntyy, täällä on muita lajeja, jotka syö niitä poikasia ja näin päin pois. Että se on, ja sitten ne pitää tätä pohjaa puhtaana ja kaikkea tämmöistä, niin kuin, se on ihan niin kuin ratkaiseva osa tätä koko systeemiä. Se on hieno, mutta yksi asia, mitä puroaktivisti tekee, myös minäkin rakkaudesta kaloihin, on näiden kutusorakoiden kunnostusta. Joo. Voitko näyttää vähän kertoa näistä kutusorakoista? Ilman muuta. Niin siis käytännössä kutusorakot tehtäisiin niin kuin tässä tuohon puron niskalle, eli tuommoisen virtapaikan yläosaan. Eli tuohon, tässä meillä olisi sorakasa, ja sitten me rakennettaisiin tuohon soraikko, ja vähän niin kuin laittaisiin kiviä, jotka ohjaa virtaa myöskin siihen
soraan, että ne poikaset ja mätimunathan tarvii sitä virtaavaa vettä ja happea sen mukana. Siis kuitenkaan, me ollaan, tää on semmoinen paikka, missä tapahtuu kalojen ja taimien tämmöinen pau tikka wow wow! Niin? Tämä on rakkautta luonnossa parhaimmillaan. Kyllä, ihan tässä kaikkien edessä. Ihan kaikkien edessä. Tämä on kiva paikka, kun mä käyn itse täällä lasteni kanssa katsomassa kaloja. Ja se on aivan mahtavaa viihdettä. Tämä on ihan huikea juttu. Luontodokkari. Kyllä, kyllä. Joo, ja siis tässä on tosiaan syksyllä kutuaikaan. Tässä saattaa olla lapsiperheitä, niin kuin 10-20 ihmistäkin nämä kalat kutee tuossa ihan näkyvillä. Että se on tosi hieno kokemus. Mutta joku saattaa innostua lähteä ulos luontoon viikonloppuna. Millainen sää meillä on tulossa? Lauantaina paistaa aurinko. Ihan hyvä sää. Lauantaina ja sunnuntaina välisen yönä liikkuu lumisateita, mutta sunnuntainakin on ihan jeessää ulkoilla. Mutta pistäkää hei lämmintä ehdottomasti villaa päälle. Kaikki kysyvät, miten pukeudutaan. Villasukat on tärkeät, villahanskat, villakalsarit ja reilun kokoisia vaatteet niin, että ne ei ole ihan niin tyköystäviä, että kylmä pääsee läpi. Todellakin. Riittävästi päälle ja ulkoilemaan. Ja siellä on ilmeisesti ystävänpäivä piparit alkoivat venossa. Onko Tuulianalla jo piparit kosteina? Kyllä. Täällä on piparit niin kosteina, että ei ole ikinä ne ollut. Ja niin on marmorointitaikinakin sellaista vettä, että hohojaa. Mutta siis lämpimästi tervetuloa tekemään pikkuleipiä. Tehdään niitä vähän tämmöisellä ystävänpäiväteemalla. Mä uumoilin, että tää sujuu sulta, koska mä tiedän, että sun lapsuuden perheessä on tämmönen, on ollut kotileipomo-yritys. Tiedätkö mitä? No. Mä en osaa ollenkaan leipoa. Siis mä oon maailman huono leipoja. Mua kiinnosti aina enemmän pienosuutta kuin pullataikinat. Mun olisi tietysti pitänyt arvata tää tosta sun menestyksestä, mutta tää on onneksi helppo. Ainakin kohtalaisen. Joo. Eli otat tästä. No niin, mä otan sen pienen alus. Okei. Okay. Ja sitten kato tähän pintaan. Tällä tavalla. Tää on nyt aikamoista litkuu, mä en tiedä mitä tästä käy, mutta se jähmettyy pikkuhiljaa. Joo. Tässä on tomusokeria, valkuaista ja sitten vähän sitruunanmehua. Joo. Ja sitten tätä väriä. Niin kato miten nätit pinkit sydämet aika tulee. Kiva. Tästähän tulee sotku, mutta eihän me sitä pelätä. Onko resepti salainen? Ei se nyt hirveän salainen, ottaa vähän semmoinen mutulla. Yle.fi. Ei sentään, ei sentään. Mutta eikö se ole ihania ystävänpäiväksi? On. Heti menee sormet suttuun. Semmosta se on. Vietätkö sä ystävänpäivää? Onko se millainen? No yleensä en sillä tavalla mitenkään erityisesti suunnittele mitään, mutta on se tärkeä päivä. Että sillä lailla, että et mulla on ollut elämässä, varsinkin teini-iässä, niin vuosia, että mulla ei ollut ystäviä niin kuin ollenkaan. Että on kokenut sen yksinäisyyden tosi voimakkaasti. Niin sitten nykyään, kun on ystäviä, niin sitä arvostaa ihan tosi paljon. Ja sitä kautta ystävänpäivä on merkityksellinen. Ymmärrän. Miten sä selvisit, tai miten olet selvinnyt tämmöisistä kokemuksista? Se ei ole ihan helppoa, että ei ole kavereita. No en tietenkään kivuutta, mutta, niin. Mutta musiikki auttoi mua tosi paljon silloin, että onneksi mulla oli se piano ja ne urut ja sitten vähän myöhemmin laulaminenkin. Että se oli kyllä semmoinen, että sitä kautta mä sain niinku purettua niitä. Mutta mä muistan myöskin, kun tässä puhuttiin tuossa luonnonliikkumisesta, niin metsäkävelyt ja merenrannalla oleskelu myöskin jotenkin niinku hoiti sielua silloin. Joo, ja teini-iässä. Niin, osaatko sä nykypäivänä, miten suhtaudut siihen yksin olemiseen? No, silloin tuli opeteltua se, että se hyvä puoli siinä on. Että nykyään mä tykkään olla myös yksin ja tarvitsen sitä. Ja tuossa puhuttiin reissaamisesta, niin myöskin mielellä reissaan yksin ja sillä tavalla, että No, mutta ihanaa, että siitä ei ole jäänyt sulle semmoinen ei se enää silleen ole, mutta aikaisemmin se vie. Mistä sä oot sittemmin löytänyt ystäviä? Onko he kaikki sun kollegoita vai millaiset? No oikeastaan ei niinkään. Sitten vähän niin sieltä täältä. Että sieltä herätysliikkeen kautta on tullut ihmisiä, jotka on edelleen elämässä ja sitten niin kuin, uusia ystäviä. Niitä on ihana saada. Niin on. Ja pitää. Kyllä. Ystävyyttähän pitää kai jollain tavalla hoitaakin vai mitä sä oot mieltä? Ehdottomasti. Siis se vaatii niin kuin rehellisyyttä ja avoimuutta ja sitten voi niin kuin ihan pitää semmoisia hoitokokouksia. Mitä niissä tapahtuu? Sillä on vähän huono klangi, mutta tarkoitan, niin kuin, että sitten voi niin kuin jutella, jos on jotakin, mitä haluaisi, että siinä ystävyydessä vaikka olisi tai mitä siinä ei ole tai muuta, niin voi puhua avoimesti. Se on niin kuin ystävä on sitä hyvää, että sen kanssa voi niin kuin puhua mistä vaan. No toi on kyllä totta. Niin kuin jäädä miettimään yksin asioita. Oletko, niin kuin ystävystytkö helposti? No en itse asiassa ihan hirveän helposti, että mulla kestää. Joo. Aikaa, että mä niin kuin jotenkin opin luottamaan ja avata itseäni.
Mutta ehkä niistä ystävistä tulee sitten sen kautta niin kuin vielä tärkeämpiä. Kyllä, ja lähempiä, kun on menty tavallaan jonkun semmoisen läpi. Kyllä. Voisiko tota sitten näistä paljon enemmän niitä, mä unohdin tehdä näitä. Ei se mitään, sehän on sun homma puhua ja mun tehdä näitä. No niin. Näitähän me ruvetaan nyt kohta pakkaamaan ystäville vietäväksi. Ystävänpäivässähän on, voi viedä ystäville ja sitten voi viedä rakastetuille ja kaikille tämmöisille, mutta nämä sopivat kaikille. Miltä se tuntuu nyt, kun sä oot oppinut tämmöisiä tekemään? Tämä on aika helppo. Mäkin osaan jopa tehdä tämmöistä. No mä tiesin, että sä oot hyvä leipoja. Tai niin kuin menestyt tässäkin. Se on ehkä vielä vähän eri asia, mutta... Ei mennä nyt siihen. Tämä sujuu hyvin. Mutta mä haluaisin mennä nyt siihen, että kun mä oon opettanut sulle tämmöisen homman, niin olisiko sun mahdollista opettaa mulle sun erikoisalaa, eli äänen käyttöä? Totta kai, ja sehän onnistuisi minuutissa oppii täydellisen laulutekniikan. Okei, no niin. 3 pointtia. Joo. Hengitys pitää olla alhaalla. Sulla pitää olla enemmän tilaa kuin mitä puhuessa on. Aha. Ja sitten resonanssi, eli semmoinen kaikuasia täällä, että me saadaan se isossakin salissa ääni kantamaan. Okei. Laulamissa mielikuvat on tärkeitä, koska me ei voida mennä tuonne sisuskaloihin. Ja. Niin ajattelin, että sä astut viileään veteen, tunnet hengityksen lantion pohjassa. Tunnen. Ja samalla tulee tänne lisää tilaa. Ja sitten siihen ikään kuin arjen yläpuolelle pitäisi ääni saada sinne vähän korkeammalle kuin mitä sun puhe on. Niin, siinä se on. Olenko arjen yläpuolella? Muista sen pointit, mitä ne oli? Oli resonanssi, tila ja vatsan pohja. Hengitys. Hengitys. Näin. Siinä on kaikki. Sitten tarvitaan muuta kuin... Pekka, kuuletko? 20 vuotta, niin sitten osaa. Mikäs, no niin. Mikäs Madame Butterfly täällä kutsuu? No, 20 vuoden kuluttua! Joo. Pipareita täällä. Ei muuta kuin keikalle vaan sitten suoraan. Missä sun seuraava keikka muuten on? No mulla on muun muassa tähän juhlavuoteen liittyen juhlakonsertti. No niin. Espoon Tapiolisalissa 4.3. nähdään Espoossa. Siellä nähdään. Ja siellä muuten kaikki nämä tyylit, mistä puhuttiin, niin on edustettuna, no niin. Mitä mä oon laulanut. Sellainen sekametelisoppa. Maanantaina pinkeillä sohvilla on Olli-Pekka ja Anniina, koska me ollaan Mikon ja Ellan kanssa Kemijärvellä talvikaupunkikilpailun voittajapitäjässä. Ja sieltä nyt tehdään se juhlalähetys, mitä ollaan lupailtu. Kiitos sinulle vierailusta. Ja tämä siis tapahtuu tiistaina tämä Kemijärvi-lähetys. Tähän jäi koukkuun. Hän jäi koukkuun leipomiseen, minä ehkä laulamiseen. Joo. Ja maanantaina saadaan Helsingin from Stockholm -näyttelijäohjaaja Maria Siittulemen kanssa pinkeille sohville. Ihanaa viikonloppua kaikille. Hyvää viikonloppua. Ruvetaan tippaamaan. Ruvetaan boksimaan, kato. Näin. Dipit kunniaa. Okei. Kyllä. Ota nukuttaa.